Missä me ollaan? Kato ite. Tuttu luukku. Muistatko, mitä täällä tapahtuu? Totta kai mä muistan. Niin eka kertaa. Sitä varten mulla onkin sulle ylläri. Tervetuloa Taikaluolaan. Taikaluola. Mä ajattelin, että me voitais palata hetkeksi menneisyyteen. Mä sanoin, että tää on Taikaluola. Toivottavasti kelpaa. Joo, eli teillä on nyt... Tiedätkö mitä? Sä oot maailman kuumin. Ei kun sä. Mun puolesta voitais käydä täällä useamminkin. Mä halusin järkkää sulle jotain spessua, kun sanoit mulle tän. Niin onhan toi aika hienoa. Ennen sä ajattelit vaan ittees. Ja häivyt heti, kun mulla oli vaikeeta. No mä olen aika pentu. Nyt mulla on tärkeintä, että sulla on kaikki hyvin. No sitähän me voitais mennä vielä vähän pidemmälle. No se sopii. Sano vaan, mitä sä haluat, mä teen. Ei kun, mä ajattelin, että me voitais muuttaa yhteen.